Dragon X oli männä viikonloppuna ja meikäläinen oli tuttuun tapaan kuvauspisteellä hommissa ohjaajana. Eat Your Kimchi oli tänä vuonna Dragonissa kunniavieraana ja me siskon kanssa ollaan katsottu heidän videoitaan useampi vuosi. Oltiin tosi innoissaan tästä jo heti silloin, kun asia julkistettiin ja sisko mun tietämättä kysyi, että päästäisikö me mahdollisesti siskon kanssa kuvaamaan Eat Your Kimchiä konin aikana. Ja kuinka ollakaan päästiin ja tavattiin Simon ja Marttiina jo perjantaina. Päästiin heidän kanssa puhumaan pariin kertaan. Oltiin heidän viralliset kuvaajat Funimetissä ja piknikillä. Eat Your Kimchin videoista jo näkee, millaiset ihmiset Simon ja Marttiina on. Ja voin kertoa, että he on just sellaisia, kun he videoissaan on. Heidän kanssaan aika niin kuin vaan katos. He on niin mukavia, hauskoja ihmisiä, että siinä ei oikeasti huomaa, kuinka aika kuluu. Dragon teki tässä mulle ainakin unelmista totta. En olisi koskaan uskonut, että Suomessa Eat Your Kimchiä näkisin. Fun fact! Me siskon kanssa ehkä päästiin yhteen vlogiin vahingossa, kun Funimeetin jälkeen jäätiin puistoon photoshootaamaan Simonin cosplayta. Elikkä siis siskon kanssa oltiin kuvaamassa Eat Your Kimchiä sisko kameran takana ja minä autoin niin paljon kuin vaan suinkin voin. Jos teitä kiinnostaa nähdä näitä kuvia, mitä sisko otti viikonlopun aikana Eat Your Kimchissä, 2 linkkiä löytyy tuolta lootasta. Kuvauspisteellä oltiin nyt siskon kanssa 3 vuotta hommissa ja hommat siellä pisteellä tuntui sujuvan normaaliin tapaan, vaikka ei siskon kanssa siellä 5 tuntia enempää ehditty olla, kun kuvattiin Eat Your Kimchiä aika paljon viikonlopun aikana. Pisteellä oli tänä vuonna viherseinä chroma key -testauksessa ja yllättävää oli, että mahuttiin sinne yhteen pieneen nurkkaan 2 studion kanssa. Se 2 studiota onnistuu, joskin hieman sekavaahan se oli ja kävijöiden kannalta se ensimmäisenä viherseinän näkeminen ei ollut ehkä paras idea ikinä. Sitä viherseinää ei oikeastaan oltu infottu kävijöille mitenkään. Se oli pariin kertaa mainittu Dragonin sosiaalisessa mediassa ja yritettiin itse konin aikana siitä informoida somessa, mutta se vähän jäi. Ja silloin kun oltiin siskon kanssa pisteellä, ei tuntunut, että oli ruuhkaa. Kuultu myöhemmin sitten muilta 2 kuvaajalta, että heidän kohdallaan oli kävijöitä aika paljon, mutta me siskon kanssa ei kauhean paljon kuvia pisteellä otettu. Kuvauspisteellä oli tänä vuonna 3 uutta työntekijää, joka on siihen määrään, mikä kuvauspisteellä on töissä tosi paljon. Meillä oli 2 uutta kuvaajaa ja 1 uusi ohjaaja. Nämä 3 ei ole ennen pisteellä ollut töissä, mutta pisteelle tuttuja ihmisiä kuitenkin. Ja tämä porukka, mikä meillä oli tänä vuonna pisteellä, tuntui toimivan loistavasti. Kaikki tultiin juttuun toistemme kanssa hyvin ja mä toivonkin, että tulevaisuudessa päästäisiin samojen ihmisten kanssa eri koneissa, myös Dragonissa, tekemään hommia. Jo heti lauantai-aamusta se derpin määrä, joka meillä oli pisteellä, on erittäin hyvä, koska siitä jo melkein heti kärkeen tajus, että tää porukka tulee tekemään loistavaa työtä yhdessä. Muuten toi Dragon hujahti tosi nopeasti ohi, ei oikein ehtinyt käsittää, mitä kaikkea siellä tapahtui. Ei ehditty siskon kanssa olla oikeasti muualla kuin hommista koko konin aikana. Kavereita ei ehditty konin aikana näkeen paljon, mutta toisaalta toi Eat Your Kimchin tapaaminen ja heidän kuvaaminen kompensoi tätä, mutta kyllä vähän harmittaa, ettei kavereita ehtinyt nähdä muuten kuin vaan hein sanoo. Tarkennat sä muhun? Joo, ei. Joo, kysymysmerkki. Sen verran haluan katseen luoda tulevaisuuteen päin ja kertoa teille, että puhuttiin konikuvaajien kanssa konikuvaamisen tulevaisuudesta konin aikana jo paljon. Ja sitä on tapahtunut vielä enemmän nyt tässä 3 päivän aikana konin jälkeen. Muutoksia on tulossa jonkin verran, jotka nyt ei yleisölle päin kauheasti näy. Ja nämä muutokset yrittää nyt viedä tätä konikuvaamista oikeasti eteenpäin. Sitä kehitystä on jo tapahtunut hyvin paljon, mutta mikään asia ei ole ikinä valmis, joten tässäkin yritetään oikeasti kehittyä paljon. Jos jollakin on ideoita, miten konien kuvaamista voisi kehittää, niin kuuntelen
toivon kommentteja siitä, että saataisiin myös yleisöltä, koska meillä on nyt ryhmä, joka tätä tekee. Meitä on monta ja eri näkökulmia saadaan siitäkin jo, mutta me ollaan kaikki tehty tätä jo useampi vuosi ja haluttaisiin kovasti myös kävijöiltä kommenttia ja ideoita siitä, mikä teille olisi kaikista parasta ja mitä te haluaisitte konikuvaamiselta saada itsellenne. Mulle ideoita voi jättää tämän videon kommentteihin tai ottaa muhun yhteyttä jonkin somen kautta. Linkkejä löytyy taas Lootosta. Pysy siellä, älä tuu täällä yhtään. Ai, toinen auto. Jatkuu. Maaseutu ei ole hiljainen tai rauhallinen.